Ja sarjakuvista mennään toiseen vauhdikkaaseen aiheeseen, eli aamu-tv:ssä seuraavaksi tiedossa vauhtia ja vaarallisia tilanteita. Meillä on nyt täällä vieraana Crazy Drivers Stunt Show'n toimitusjohtaja ja Monster-auton omin käsin rakentanut Vesa Kivimäki. Tervetuloa. Kiitos, kiitos. Huomenta. Huomenta. Viikonloppuna Helsingissä nähdään aika erikoinen tämmöinen Suomi vastaan USA-kamppailu. Sinun rakentamasi Euroopan vahvin Monster Truck-auto haastaa ensimmäistä kertaa amerikkalaiset Monster Jam-supertähdet. Kerrotko vähän, että missä tässä kohtaamisessa on kysymys? Joo, tämä lajihan on sellainen, että tässä on tuollaisia hirviön näköisiä autoja, eli isot renkaat, häijyn näköinen koppa, joskus jopa sellaisia ihan elämännäköisiä ajoneuvoja. Mutta tämä mun ajoneuvo, niin se näyttää nyt vielä kyllä ihan autolta, vaikka raivohärkä onkin. Ja tosiaan, niin näillä autolla ajetaan kisaa. Tässä meillä näkyykin kuvaruudussa, että aika hurjan näköis meininkiä. Joo, tossa oli jo käynyt vähän vissiin katollaan toi laite, mikä oli korjuus sitä hävinnyt. Ja sehän olikin legendaarinen Great Diggeri, mikä siinä menee. Ja tässä on Tom Meetsi, mikä on moninkertainen maailmanmestari ja vielä ainakin on pyörät tallella. Ja oho. Tuolla sitten kisaillaan. Miten se, minkälaista se kilpailu on? Jo, tämä nyt oli mitä tässä kuvissa, niin se oli freestyle, mutta siinä ihan aluksi niin ihan aitoa kisaa. Eli mies miestä vastaan, että siellä on kaksi ajoneuvoa vierekkäin ja niillä on oma hyppyrinsä. Ja valo kun syttyy, niin kaasu pohjaa ja kumpi maaliviivan ensimmäisenä ylittää, niin se on voittaja. Että siinä ei ole niin kuin, siinä on kyse kisasta. Ja se on pudotuspelinä, että siitä niin kuin noustaan pykälä pykältä ylöspäin, jos voitetaan, ja loppuviimein sitten niin kuin nopein on voittajaa. Ja kyse on siis aidosta kisasta, ei mitään niin kuin amerikkalaista showpainimeininkiä. Tässä varsinkin nyt, kun mä oon siellä mukana, niin kyllä mä yritän kaikkeni niin kuin voittaa, että ei. Tuot voiton kotiin. Yritystä kyllä on, että sitä ei jää puuttumaan. No, millä tavalla sinä olet päätynyt kisaamaan näiden amerikkalaisten kanssa? Tämähän on nyt ensimmäinen kerta, kun siellä on suomalainen. Kyllä joo, että tässä on vähän historiakin tehdä, että kun ensimmäinen suomalainen on tässä nyt mukana ja varsinkin se, että Suomen rakennetulla laitteella. Ja tämähän on Euroopan ainut laite, mikä täällä on rakennettu. Että Ruotsistahan löytyy yksi kappale, mutta sekin on Jenkeistä ostettu ja tämä on nyt rakentu täällä. Ja sitähän jenkkipojakin on vähän huulipyörien, että kun voidaan täällä muuallakin rakentaa tällaisia laitteita ihan niin kuin ilman heidän apujaan. Ja meillä on kuva sun Raging Bull-nimisestä laitteesta. Sanotaanko autoksi vai onko tämä niinku, alan sisällä sanotaan laitteeksi näitä? Laite se on, ja, mutta autohan se kylläkin on, että nelipyöräinen vekotin. Joo, ja aika hurjahan tuo on. Millä tavalla tuo pysyy kasassa, kun mennään tuollaista hurjaa rataa eteenpäin? Siinä se onkin, se tahdo pysyä millään kasassa, että mitä pitempiä ja korkeampia hyppyjä, sitä enemmän niin kuin se voi mennä rikkiin. Mutta nyt se on vuosien varrella testattu tosi paljon ja lapsen taudit tullut esiin ja näin. Ja nyt kun Amerikan pojat auttoi mua sen verran, että mä sain niin kuin kunnon iskari teiltä tähän laitteeseen, niin nyt sillä pystyy hyppäämään niin kuin tosi pitkiäkin hyppyjä. No jos ajatellaan nyt tätä kisaa, minkä on tulossa viikonloppuna, niin onko sulla mukana jotakin vararenkaita, varaosia? Kyllä mä rekallisen paasasin täyteen rompetta ja haaliin huoltotiimin kasaan, että jos jotain hajoaa, niin saataisiin kuntoon. Että se olisi kaikista pahin juttu se, että heti ekas perjantain lähdössä niin joku vetoakseli poikki ja homma siinä, niin se on aika ikävää. Rekallinen varaosia. Ja ruuvimeisseli takataskussa. Mutta noin temput todella, kun katsoo, kun ne välillä menee katolleen sun muuta, niin kuinka vaarallista tämä on ajajalle? Nämähän on hiton turvallisena autot, että se, joka autot on nähnyt vähän vierestä, niin siellä on putkia sikin soki joka suuntaan. Et se on niinku, turvallisuus on ihan niinku maksimoitu tässä laitteessa. Että vaikkakin painaa yli 5000 kiloa ja se katolle menee, niin se turvakehikko kyllä kestää se homma. Onko koskaan käynyt mitenkään pahasti? Mä en oo oikein ihan kokonaan nurin vielä tällä päässyt, että katsotaan tapahtuuko se tänä viikonloppuna, mutta mä en siitä piittaa, että kyllä niinku nyt yritystä tulee olemaan. No mikä on semmoinen vaarallisin temppu, mitä oot koskaan tehnyt tämmöisen kanssa? No sehän on tietenkin tämä, kun Donitsiakin vedetään, kun se pyörii ympyrää niin hitomosta vauhtia, että se järkikin katuaa sillä hetkellä. Sitten kun se auto pysäytetään, niin siinä on hetken niin kuin ihan tajukin kankahla, että missä päin se mennään.
No, nykyään ollaan kovin ympäristötietoisia ynnä muita, niin kuinka ympäristöystävällistä touhua tämä on? No tämähän on ihan jees siinä mielessä, kun tässä ajetaan alkoholilla. Että enemmän mä kaadan alkoholit tuohon tankkiin, kuin juon sitä itse. Että se on eikä ihan ole bensan katkuakaan sitten ei, siellä. Että siellä ei bensalla ajeta yhtään. No minkälainen tunnelma siellä katsomossa on ja minkälaista porukkaa siellä näkee? Onhan siellä isät, pojat pääasiassa, mutta näkee ihan naisia ja vauvasta vaariinkin. Että se on perhetapahtumiahan nämä on. Tämä taitaa olla pienille pojille sellainen, että luulisi, että sinä olet aikamoinen idoli. Onko siellä jonottamassa nimmareita? Toivottavasti on, että sinne vaan kaikki kynnelle kykenevät niin kannustaa, että nyt kun suomalaisena ollaan siellä mukana, että saataisiin voitto kotiin. Onko tämä vielä vähän lapsen kengissä täällä Euroopan puolella? Tämähän on Amerikassa iso juttu nimittäin, tämä Monster Jam. Kyllä joo, että me oltiin tutustumassa tuolla Las Vegasissa tässä maailman suurimmassa tapahtumassa, eli World Finals. Niin siellä oli aivan hitosti jengiä ja se jengi oli niin kuin tosi hyvin mukana. Et se oli hieno fiilis katsoa sitä hommaa siellä katsomossa, kun nämä esitti siellä parhaansa. Ja sitten kun kuski ja auto antoi parhaansa ja siitä kun oikein uskomattomat uploadit, niin ihan hieno fiilis siinä. Isompi laji siellä päin. On joo, että se on ihan niin kuin suurinta huutoa siellä. Ihan siitäkin syystä, että koska siinä on kisaa ja myöskin showta. Ja nimenomaan tämä freestyle, niin sehän on se show-numero, että kun kukin kuski saa yksitellen esittää oman ohjelman siellä, ilman että kukaan puuttuu siihen, että sä et saa tehdä näin eikä näin, vaan sä teet näin. Mutta se ihan niin kuin oma jutun saa esittää. Ja sitten kansa sitten, tai yleisö niin kuin äänestää, että kuka oli hyvä siinä. No miltä susta näyttää nyt, että miten täällä Suomessa? Onko tämä kasvamassa oleva laji? Jos meillä on vaan yksi auto. No onhan tämä laji kasvamassa, että kyllähän niin kuin Hartwall Arenallakin jengiä on tosi paljon ollut näissä tapahtumissa. Että ja nyt kun siellä on maarata ja isot hyppyrit, kun eilen mä kävin tutustumaan siihen ratahan, niin kyllä siinä alkoi olla perhosia mahanpohjat, että kun oli ihan pakettiautoikin tuotu sinne, että niiden yli nyt täytyy sitten vetää. Jos ajatellaan, että sulla on nyt niin kuin voitto mielessä, eikö vaan, niin minkälaisia taitoja tarvitaan niin kuin kuskilta, että voitto tulisi kotiin? No ensinnäkin se, että pitää laite ehjänä. Ei se auta, että jos vetää nyt täysiä hyppyriä ja sitä huolimattomasti ohi ja on katollaan siellä ja pyörä irti, niin sehän peli on selvä sitten, että sitten ei päästä enää eteenpäin. Vaan se laite täytyy viedä niin kuin ehjänä maaliin, tietenkin mahdollisimman nopeaa. Ja freestyle sitten pystyy vähän koheltaakin jotain, että sinne asti ainakin pitäisi päästä. No tänne on tulossa kovia amerikkalaisia nimiä kisaamaan. Onko semmoinen tilanne, että joudut omaa idoliasi vastaan kilpailemaan siellä? Mutta se hieno katsoa, jos Grey Digger on siinä vieressä ja sitten kun lamppu syttyy ja katsoo, miten siinä käy. Säkin oot pitkän aikaa seurannut tätä autourheilua ja taisit olla aika pienenä ratissa ensimmäistä kertaa. Joo, kyllä se kymppi taisi olla ikää, kun eka kerran jo tuli pellolla autolla ajettua. Omalla autolla, että itse ostin vielä, kun isä ei sitä ostanut. Ja temppuilu on jatkunut sen jälkeen. Et pelkästään monster-autoilla, mutta oot linja-autollakin kahdella pyörällä ajanut ja kaikkea tällaista. Kyllä, kaikkea hullua on tullut kokeiltua. Että se, niin kuin se kahdella pyörällä ja autolla on aina niin kuin mun juttu. On maailmanmestaruuksiakin siitä hommasta ja Guinnessin ennätyksiä ja yllytyshullut juttuja ja kaikenlaista tällaista. Ja tosiaan se bussilla kahdella pyörällä ajoi, niin sitä kyllä voi sanoa, että sitä ei kyllä joka jätkä tee. Mikä se on? Mikä siinä kiehtoo eniten tuossa hommassa? Se, että jos niinku henkilöautolla pystytään ajaa vaikka täältä Rovaniemelle ja takaisin kahdella pyörällä, niin mitä sitten enää on? Sitten kun tuumat, että mäpäs vedän bussilla, niin siinä saa sellaisen niinku fiiliksi, että pystynkö onnistua tässä. Sitten kun se onnistuu, niin siinä tulee sitten se homma. Ja sitten kun se voi vielä esittää muillekin, että niinku mitä pystyy oppimaan, kun oikein harjoittelee. No tiedänpähän kukaan ratissa, kun sekin jonkun linja-auton valtatien nelosta menetän kailaa pyörällä. Vesa Kivimäki, siis kiitos vierailusta ja oikein paljon onnea nyt viikonlopun koitoksiin. Kiitos ja ei muuta kuin ostaa liput ja kannustaa sinne, että saataisiin Suomeen voittoa.